Hep. Siitä vaan annat mennä oikealle kaartu ja jatkuu suoraan. Nopeeta on, nopeeta on. Suoraan. Suoraan menee. Ja kääntyy vasemmalle tuolta. Ei anteeksi, menee suoraan. Menee suoraan. Ei hiukan poisaan. Yli vaan, hanaa. Siitä ajat linjan kanssa vaan. Ja hiukan pois, noin. Pidä puhdas ura vaan, älä oi jo. Mene pyörä. Isompaa vaan. Ei sattuisi vielä isompaa olemaan. Ei. Mennä vaan. Puhdas ura siitä. Samainen nopea vaan. Pyöreä. Sinne vaan. Ylös mäkki vaan. Menee. Ja kaartuu oikealle sieltä sitten. Ja menee oikeinpäin. Vähän sidot sinne ja noin. Sitten vähän pois tätä oikealle menee vissiin. Joo, hana. Ja isompaa vaan. No menee. Ennakkomerkki tulee risteys oikein. Siitä puhdas ajolinja sit käännät. Jarrutat ja puhdas ajoura. Sinne sisälle ja hanaa vaan ja isompaa jo. Sitten se on tämmöstä kylätietä, että vähän kierretään talon mutkia ja makaa sinne kulmiin ja muita. Tarkkana saa ajan. Menee sit nopea. Ja vasemmalla kaartuus ja mennä vaan isolla vaikka. Ylös mäkki mennä. Ja isompaa vaan. Menee peltomutka pyöreä. Ja sieltä nousee ylös mäkeä vasemmalla. Ja mennä vaan. Tyrkkät ja kurkit vähän yli menee. Oja aukee tästä. Menee vaan. Peltomutkia pyöreitä. Sitten on taas risteys oikein. Mennä vaan vielä. Ja nyt rupes jarruttelemaan puhdas ura siihen. Kunnoa pois. Kääntyy. Hyvä. Hana vaan. Hyvää sordaa. Sitten tämmösiä tarkkoja ajettavia. Siinä on kivi sisällä. Hyvä. Oikein. Ja katse vähän sinne kauemmas kuin siihen konepeltiin. Menee vaan sinne runtaan. Hyvä. Mene oikealla. Ja pitkä mutka, hana vaan pitkä. Ja vasen samanlainen. Siinä on kyllä porukkaakin. Hana. Ja vasenta samalla. Mennä vaan. Koita pyssy siinä uras vaan. Mene vaan nopeena. Ja oikee tommonen helppo. Vaan mennä vaan oikein helppo. Vittu mitä pattee. Ja vasemmalle menee mun mielestä. Joo, menee sinne nopeena. Pooris pysyt niin hyvä on. Anna vaan. Ja kaartuu oikealle, siitä vaan menee pyöränä vaan. Ja tippuu oikealle. Varo kivistä, älä oiho noin helvetin. Menee nopeena vaan. Ja nopea oikein pyörään.
Ja oikealle kaartu ei aiheuta toimenpiteitä. Ja vasenta heti perään. Hanaa vaan pyöreänä sinne vaan. Vetoja. Sitten tulee ammennavia avaus on ennakkomerkki. Tuplavinkkeli eikä takapiikki vasen. On takapiikki vasen. Tarkkana sisä taas. Puhdas ura sinne niin. Puhdas ura. Ja sit luukut seljälle se. Puoles välissä olla vasta. Ja nousee vasen mäkkeä ylös ja menee oikealle sieltä. Lähtee menee. Tarkkana ajelet vaan ja nousee mäkkeä ylös oikealle. Menee isollakin vaihtaa. Ja oikealle siitä menee taas. Menee. Hyvä. Ja vasemmalta tippo. Ja aukee sit jo. Ja menee samanlaisin. Sitten vaan mennä mäkkeä ylös. Pysy urassa. Menee. Ja vasen pyörä, ei oo paha, anna mennä. Pysy uras vaan ja hanaa vaan jo. Hanaa. Ja isompaa pesää. Ja sieltä menee sitten oikealle. Vähän kurkkaat sinne, menee vaan. Hanaa vaan. Vittu mitä spoore. Sinne vaan tarkkana sisällä. Menee. Varo sen on kivi. Mennä vaan, älä toppa siihen, niin ne ihan sama vittu missä ne on täällä. Sinne vaan. Menee. Ja sieltä menee nyppyle vasemmalle, ettei menemään alaspäin. Ja tarkkana siitä sisälle ja varo kivi. Joo. Ja nopeeta. Älä ota noin sisään, tää on aika rohkia. Mettä siellä ja piti olla äkkiä ottaa ampumiskiveä ja muita. Menee vaan, anna vaan. Tarkkana siitä anna. Mene ja oikealle sieltä käänny. Anna vaan. Saatana nyt. Ei varmasti oo Janne, jos on niin. Se on se lada. Mennä vaan tarkkana sitten. No käänty vasemmalle. Menee vaan. Siihen iholle tämmöt, kun on vähän kosteampaa osaa, niin menee. Saatanan simpan. No, rauhana. Hanaa vaan, mennä vaan vähän puskuri, että se näkee, että me ollaan siellä. Se tulee risteys sit oikealle, että siinä vedät sisäkautta. Tästä oikein? Joo, sinne niin. Ilkuta tähän valoon, niin Santalle. Hanaa vaan. Mennäänkö ohi? Ohi, jos pääset. Hyvä sordo. Ja maali. Sitten toppat siihen autolle. Joo. No, miltä tuntuu? Ihan hyvä. Ensimmäinen. Häh? Liian sisältä leikkaa. Niin, leikkaa vaan. Mutta tulee rengasrikkoja. Terve! eka pätkä ja eka ohitus. Seitsemän, 5, 8. 8, 3, 6. Ei se oo ku Korhonen, joka vetää kovaa. Kiitos. On mennyt. Joo, mennään.
Avaa ikkuna.